Suppipeli ohituksissa osa 2. Tässä on asiakkaana Dobermanni, jolla on remmirähinää ja myös ihmisille haukkumista. Mulla on myös oma Dobermanni Thea mukana harjoituskoirana ja tuolla asiakas tekee suppipeliä tien reunassa. Asiakkaalle on käyty suppipelin säännöt selvästi läpi ennen käyntiä. Suppipelissä on 3-4 vahvistetta, eli nami ei ole se ainoa. Ja tästä syystä suppipeli yleensä toimii yllättävän hankalissakin tilanteissa. Tässäkään asiakas ei olisi uskonut, että päästään oikeasti tekemään ohitus ilman minkäänlaista rähinää. Ja nämä 2 dopperia ei ole koskaan ennen nähnyt toisiaan. Eli tilanne on täysin aito. Suppipelin teho perustuu siihen, että kaikkia sen sääntöjä noudatetaan ja koira oppii kanavoimaan kiihtymyksen peliin ja liikkeeseen rähisemisen sijaan. Pelin tärkeä osa on myös se, että koira oppii kääntämään selkää kiihdyttävälle asialle. Suppipelissä on myös tärkeää, että koiralla on hallinta tilanteeseen, eli se tietää koko ajan, missä ohitettava koirakko menee, eli ei ole tarkoitus hämätä koiraa. Pelin teho saattaa yleensä yllättää asiakkaat, nimittäin tässäkin ollaan ensimmäisellä kotikäyntikerralla. Ja ensimmäinen ohitustreeni tehtiin ja heti tuli onnistuminen. Tämä asiakas onnistui luomaan tosi hyvin sosiaalista palkkaa myös peliin, joten siitäkin syystä peli onnistui heti ensi kerralla todella hyvin.